No niin, lähettäis katsoa miltä tää SnowRunneri näyttää. Minun nimi on Satras ja tästä lähettäis SnowRunneri ensimmäiseen peliin. Tää me on vähän kokeillut tuossa aikaisemmin, mutta en oo hirveesti pelannut vähän näppäimiä kokeilija semmoista, eli tää on ihan niinku puhtalta pöydältä aloitettu. Ja tosta uusi peli. Start new game, kyllä, ei myös siinä aikaisemmassa saveissa oikeastaan mitään satu aikaan, se oli vaan pelkästään näppäimiä. Ja pelaan tosissaan ratilla G29, Logitechin G29 ratti, ja sillä lähdetään sitten liikkeelle. Katsotaan, että miten se oikein toimii. Kiitoksia, että olette tulleet Michiganiin. Meidän pitää ensin löytää vahtitorni. Sitten pitää löytää rekka, jolla täytyy materiaalit viedä sillan rakennukseen. Sitten kun siltä on korjattu, niin pitää mennä takaisin varikolla. Selvä. Tästä lähettää. Ok. Näin, nyt. Mistä sitä... No niin, toimiko? Kytkin on. Hyvä. Kaasusta lähtee liikkeelle, hyvää. Okei, eli tällä scoutataan kaikkia näitä paikkoja. Tuosta lähtee. Ai niin, meillä on mistä me saadaan? Tuolla on käsijarru, hyvä. Noin, nyt käsijarru on pois, hyvin ratti näyttää toimivan. Tää toimii ihan ekalla. G29 rattina tosissaan ja tuo vaihekeppi ei tajat toimia ollenkaan, ei. Joo, se pitäisi mapata erikseen, laittaa ne asetukset sinne, mutta se ei toimi, mutta ratti toimii oikein. Sen G27 kanssa tässä jonkun verran on ollut ongelmia. Nuolinäppäimistä sopii vaihtuu vaihteita, hyvä. Ja lähdetään tuolla automaatilla. Okei, ok. Me haluan tuon pois. Ok. Jes, hyvä. No niin, nyt lähdetään liikkeelle. Jes. En oo tosissaan aikaisemmin edes pelannut tämmösiä mudrunneria tai spin tiresia, mutta on kyllä vähän niitä katellut ja mielenkiintoiselta näyttää. Jaha. Laitetaan vaan pienempää vai? Pikkusen pienempää. Pitäisikö meillä laittaa tuon nelivetokin päälle? Mistä me saadaan nelivetoa päälle? Tuo defloppi. Niinku hold. Niin, noin. Tääkö mun neliveto meidän auton päälle? Oho, sammu. Se sammu siitä. Joo. No, nyt on pienempi vaihe ainakin. Okei. No niin, hei, nyt meillä on neliveto mahdollista. Painetta ja... Yes. Rotate kamera. Steer. Mistä me saadaan... Tässä ratissa ei taida olla Oho. No niin, hei, nyt päästiin tämmösen paikkaan. Kartta. Tää näyttää tän kartan, mutta hei, mistä me saadaan liikutettu tätä karttaa? Onko meillä mahdollista liikuttaa tätä kartta? Tietysti tällä hiirellä. Tää varmaan pitää tähän hiirellä, että tästä ratissa ei itessä ole mitään, millä saapi liikutettua. Tuolla olisi seuraava objekti. Missäs myö ollaan? Me ollaan tuolla. Okei. Tää on aika siistin näköinen tää kartta. Tämmönen niinku pikkusen tämmönen niinku kolmiulotteisen näköinen. Siisti. Aika kiva. Mistä mä päästän takaisin? Okei, tosta näpistä tuolta ratista painamalla. Jes, pienellä vaihteella mennään. Joo, eli pitää vaihtaa sitten automaatille, kunhan päästään tohon normitielle niin sanotusti. Tuolla on se. Hyvä. Yllättävän hyvin tää toimii tällä ratillakin. Vaikka mä vähän lueskelin tästä, että tässä on pikkusen ongelmia ollut ratin kanssa, mutta ei siinä. Hyvin toimii. Pitäisikö me laittaa tuo neliveto? Eikö meillä on neliveto päällä, kun se on vihreänä tuolla oikeassa alakulmassa? Niin vaan onkin. 2 litraa minuutissa. Oi, ei meidän auto onneksi ihan noin paljon kuluta. Laittaa isompaa vaihetta päälle. No niin, nyt lähettää. Kunnolla mennä. Kohti päämäärää. Älähän ihan kuule pistettä ralliksi. Jumala, ikitietä.
Oo, tässä on pikitietä. Toisin niinku tuossa tota... Joo. Niissä Mudrunnerissa ja Spintajerissa ei tee ihan hirveesti olla pikitietä. Tässä näköjään on jo vitos vaihtella. Automaatilla mennään lintassa. Mitä lintaa? Noni, jokos me päästään kohteeseen. Ei ihan vielä. Millaista fysiikat tässä on? Jos me ajetaan tosta läpi, niin meneekö se rikki? Aha. You will encounter different kind of terrain such as road, dirt, mud, deep mud, potters, rocky slide, snow and ice. Oh, siisti. Tosi paljon erilaisia niinku pintoja, missä ajella. Pitää olla tosi kokenut, jotta pystyy ajamaan näillä kaikilla eri maastoissa. Okei, pitää sitten vältellä vähän kaikkea. Varmaan tällä scoutilla ei ihan hirmu pahassa maastossa pysty ajamaan. Yes, optionsista. Mistähän? Meillä on option näppäin on tuolla, mutta... Oho, niin meidän piti ajaa tästä läpi. Meneekö nää rikki? Ui, menee. Ai, ja jarru. Jarrussa on tommonen auto. Okei, se menee automaattisesti taaksepäin. Selvä. Ei, tossa on option tommonen. Mitäs optionia se sanoo? Se varmaan tarkoitti tätä. Tuolla näkyy näppäimiä tästä. Buildings. No, meillä ei mitään muuta ole täällä kuin nyt toi ensimmäinen. No, katsotaas. Mennäänhän takaisinpäin ja otetaan vähän vauhtia tohon, että päästään menemään. Neliveto päällä. Tässä varmasti pitää olla neliveto päällä. Toivottavasti nyt... Mene. Oho! Sehän nyt tyssä siihen. Eipä mentykään siitä sitten. Noni, ja seuraava automaatti päälle ja otetaan pikkusen tohon oikealle. Noi, ja nyt tästä mennään. Noni, ei oo paha. Yes, automaatilla. Olisikohan tän luokka pienempi vaihe päälle? Ei varmaan olisi. Ihan hyvä se. Fuel station. Haa. Bensa-asema. Ilmasta bensa. Jes, no myöhän, kyllähän myös sitten jostain kertaa ilmasta niin käytettä. Pakkohan se on käyttää. Laitteko neutraalille? Noin. Fuel station. 7 litraa. No ei oo paljon mennyt kyllä. No tosin meillä on kyllä matka ollut tommonen, että 7 litralla yleensä mennään jopa 100 kilometriä, mutta tässä ei ihan niin paljon mennä. No niin, sit kytkintä ja automaatille. Itse tää on siistetä, että kytkinkin toimii ja kaikki tommoset. Tosin vielä olisin ehkä halunnut, että tuo vaihekäppi toimii. Pitää varmaan pistää tota näppäimet kuntoon siitä. Missä meillä on se? Pitää hiirellä katto, kun me en ole vielä ratista ainakaan löytänyt sitä, että miten me voin katsoa. Hei. Ei, käsijarru päälle. Miten me saan käsijarru päälle? Hetkinen. Käsijarru. Noi. Nyt on. No niin, älä liiku. No niin. Yes. Meidän piti kääntyä tuosta. Tuosta mutkasta piti kääntyä jo. Okei. No pitää pakittaa ja ottaa vähän takapakki. Kääntyyköhän tää kamera? Oh, hupsista. Reverse päälle. Kääntyykö tää kamera, jos me laitetaan pakin päälle? Ei. Okei. No. Mennään sitten perstuntumalla. Noin. Mainisin jo tuosta vaihekypistä vaihtaa vaihetta, mutta eihän se vaikuta sitä. Noniin, automaatti päälle. Ja sitten menoksi. Aika jäykkä on tää ratti. Jäykkä ratti tässä kääntää. Mutta ehkä se tämmössä autossa, kun on aika rouhaa, että nuo renkaat, niin oikeastikin on vähän jäykempi. Kai tässä nyt ohjaustehosta. Luulisin, että olisi ohjaustehosta tämmöisessäkin. Neliveto päälle. Ja sitten, tuo on kyllä paha, ei tuohon kyllä kannattaisi mennä. Otetaan pikkusen tosta oikealta. Huhhuh. Voi, menee. Hyvin menee. Nelivedolla. Onneksi meillä on neliveto tää auto tässä. Yes. Ryömimällä nyt vähintä. Noin. Hitaasti. Onneksi tulee tallennuspiste, niin päästin siitäkin pienestä lätääköstä yli. Tässä kyllä varmaan tulee jotain muitakin lätääköitä, mutta tällä nyt lähdetään liikkeelle. Lähdetään automaatille. Tää näyttää semmoselta maastolta, että me hyvin pystytään kulkemaan. Tästä on normi mökkitiemaasto. Suomalaista mökkitiemaasto. Noni.
Noin, nyt ollaan perillä. Hyvä homma, hyvä homma. Ensimmäinen vahtitorni löydetty ekalla. Ai niin, tää toimii vähän niinku semmosena, että tällä saapi mapista osaan sitten näkyville. Aivan. To repair the bridge, you will need a bigger vehicle to transport materials. Open your map to look at your surroundings. Ahaa. Okei, eli pitää löytää se rekka. Yes. No niin, mitä tää toimii? Launch observation. Pistää neutraalille noin. Ja, ai niin, sitten toi käsijarru päällä. Yes. On kyllä siisti tuo ääni tuossa käsijarrussa. Launch observation. Noin. Mikä? Mappi piti aukasta. Täältä. Eli tuonne pitää mennä seuraavaksi, tonne. Reveal a part of the map. The fog covers essential of interest objects, upgrades and vehicles. Ei täällähän on... Mitäs täällä on? Haa. Oikeeta hiiren korva kun painaa, niin voi laittaa markkereita. Hiiren rullasta. Okei. Elikkä tästä... Mites tää markkeri? Add destination point. Tonne. Ja nytten... Delete last waypoint on kun rullasta oikealla. Add destination point. Mites tää toimii? Näin. Tälle. Eli joo, nyt. Pitää panna kerran. Mites se nyt? Noin. Äsken se toimi silleen, että paino kerran, mutta... Sitten välillä piti painaa kahdesti. No mennään tonne, mutta katsotaan tässä matkalla. Täällä on Lumber Mill. Täältä varmaan pitää käydä hakemassa ne varusteet siihen. Joo, ne, joo, kyllä. 12 aamulla. Puolen päivän aika liikkeellä. Ja vähän myöhään kyllä ehkä olla liikkeellä. Ei oo tankattu. Mites sitä... No, mennään eka hakemaan tuolta toi... Uus vehe. Eli käs. Otetaan... No, automaatti. Käsijarru pois päältä. Ja... Hetkinen. Ai niin meillä on neutraali päällä, niin eihän myös lähdetä mihinkään. Vaihehän se pitää laittaa. Noin. Mutta aika siistin näköistä. Tämmönen syksymaisema. Tää on aika kiva. Aika kiva tää syksymaisema. Ja sitten vauhti. Meillä on neliveto päällä. Olisikohan pitänyt laittaa tota ihan vaan... Oi. Pienempi vaihe. Ja jäättekö jo tähän jummiin? Ei jää jummiin. On muuten meidän auto pikkusen huonossa kunnossa. Joo. Että vähän huonossa kunnossa tää mökki tiekin, että pitäis soittaa tielaitokselle, että nyt ei pysty. Onks meillä muuten kartta? Meillä ei minimappi. Saanko me jotakin minimappi tähän? Itse se minimappi olisi kyllä aika jees. Mennäänkö me jos oikeaan suuntaan? Hetkinen. Missä me ollaan menossa? Ei, kun me lähdettiin tuosta suoraan, niin se ei ottanut tätä waypointtia ollenkaan. Hold to delete waypoint. Tosta. Mutta me halutaan mennä tähän uusi. Ensin toho. Hetkinen, mitenkä päin tää? Joo, meidän pitää mennä ensin toho, tonne ja sitten tonne. Noniin, me laitoin väärin. Joo, okei, noniin. Hyvä. Nyt. Se näyttää sen tuolla. Ilman kun se ei äsken näkynyt. Joo. Eli tollain niinku aika lähelle sopi laittaa noita waypointteja. Jep. Aika kiva. Sit siitä otetta. Päästänkö me ihan niinku... Päästä. Nyt on hyvä tie. Ei kun vetoja vaan tässä tiessä. Jep. Minne? On vasemmalle. Se näyttää tossa... Vasemmassa reunassa tonne, että minne pitää mennä. Tai no sinne päin kun piti mennä, niin tietysti hän näyttää vasemmassa reunassa. Vasemmassa reunassa sitten se. Joo, siinä on meidän auto. Mites me taas saadaan matka? Noin. Nyt track discovered. Ujuma, 100 pistettä. Mitähän noilla pisteellä tekee? Varmaan sopi leveliä. No mitäs muutakaan. Laitetaan käsijarru päälle.
itse asiassa ajetaan pikkusen eteenpäin. Aa, tästä. No niin, highway truck. No, siltä kyllä vähän näyttääkin. Design for off-road roads, so there are no off-road options included. Try do not fall into the swamp to drive or drive into the deep mud with it. Yes, okei, okay, eli tämmönen pikitieauto. Mitä? No, no, on se nyt parempi kuin tää meidän skoltti. Tuolla saa pitää sitä tavaraa kulaitettua, niin kuin meidän pitää kulaittaa. Okei, okay, menusta saapi lisää tietoa näistä. Selvä. Selvä. Enter the track functions press. Eli yläpuolelle ylöspäin pitää. Ai niin joo, täällä on tämmösiä. Joo. Täältä tulee statsit näkyviin tonne vasemmalle ylös. Yes. Durability, fuel consumption, over the weight. Sitten meillä on winstiä. Mitäs tästä nyt niinku pitää tehdä? Show damage. Ollaanko me otettu damagea? Ei näköjä. Ylöspäin. Tääkö me rock? Attach trailer. Top engine. Change rock. Ja tohon noin. Nyt meillä on se. No niin. Nyt. Hei, katsotaan tämän statsit ihan justiin. Hyvä. It's not the best truck for the job, but that it will have to do it. No niin, ei mikä paras, mutta tällä pitää pärjätä. Joo. Company Steel River Township is waiting for you to repair the bridge. You can find contract like this one in the map menu. Tuommoinen, eli tuonne vain tuosta rattajista painetaan sitä. Eli kontraktit on tehtävät on tällä vasemmalla. Building. Täällä on tuolla ylhäällä. Mitäs tuolla on? Täällä. Steel River. Tässä on kontrakti. Sopimukset. Tehtävät. Mitä ne nyt on? Painettahan siitä. Old Bridge. Missä meidän vanha? Missä se on? Some contracts are locked. You can check the details of the contracts and find how to unlock them. Let's take a look at Old Bridge. No niin, mennään siihen. Ah, se on tuolla. Okei, okay, eli metalli ja kaksi. Joo, eli nämä pitää olla. Ja sen sopii. Hei, käydään ekana tuolta. Mut meidän pitää. Tarvitaanko me toi perävaunu siihen? Ei me ehkä tarvita perävaunua. Joo. Eli kaikki ok. Kaksi objektia. Eli nämä pitää. Activate oikealle. Kyllä, tämä ollaan nyt aktivoitu. Joo. Yes, kyllä. The marker near the broken bridge indicates the delivery location. Let's go check out the town storage. Selvä. Lähetähän tsekkaamaan, mitä on varastossa. Top tracking restart. Emme haluta kumpaakaan. Keep time. Ei haluta sitäkään global mappia. Mennään backia. Tosta takaisin. No niin, nyt ollaan valmiita. Eli ne pitää molemmat. Joo, ne pitää molemmat erikseen, koska ne on noin isoja lasteja. Yes, every truck body or trailer has different cargo capacity measured in slots. Eli nyt mulla on kaksi slottia tässä, eli kaksi paikkaa. Etin materiaalit ja pienne sillalla. Joo, no, helppo homma. Automaatilla lähetään. Älä. Musiikit vähän kovaa. Laittaa musiikkia pikkusen pienemmälle. Kuuluu nuo rekaan paremmin. Noin. Nytte. No niin. Mitkäs näköinen tää meidän rekka on? Sotaan tuohon vähän jarru. Oi, se lähtee pakittamaan sitä. Kyllä. Siisti. Hei, nyt se jäi toho. Hei, ai niin, me voin hiirillä, ei me tarvitsisi painaa sitä. Joo, me voin katella tässä ympärille näinkin. Joo, tähän on hyvä. Jes. Näinhän me voin tehdä. Tuohon jäi toi hiiren omiska, mutta... Oh, neutraali on päällä. Ah, se häviää siitä. Hyvä. Ei meidän tänne pin mennä. Hei, meidän pitää kyllä... Nyt laitetaan tuota neutraalia käsijarru päälle ja nyt tuota... Ensinnäkin, mennään tuo
Odotas nyt. Fuel station. Pitääks me mennä tänne? You have discarded fuel station, you want... No, ei mee. Okei. Okay. Mennään ensin tonne. Eli meidän pitää tältä laittaa reitti. Tästä pitää kääntyä kyllä vasemmalle. Tätä reittipisteitä pistetään tänne, niin... Päästään sitten oikeeseen paikkaan. Tosta suoraan eteenpäin ja tuolla se on. Tähän on tietysti osannut laittaa, mutta kyllä me se saadaan. Meidän pitää vähän pakittaa tässä ensimmäisenä. Meillä ei ole nelivetoa tässä. Tai eihän nyt tämmöisessä autossa varmaan nelivetoa muutenkaan ole. Noin. Automaatti päälle ja sitten vilkku vasemmalle. Klik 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 klik. Noin hyvä. Kaikki tietää, että käännetään vasemmalle. Noin. Tää on kyllä tasa-arvona tää risteys, että... Ei se haittaa. Oikealta kuljet joka tapauksessa. Oikealta kuljet odottaa joka tapauksessa väestä. Okei, se oikealla yläkulmassa on kuin noi tehtävät, että siellä pitää hakea toi... Metallit ekana. Hyvin menne. Ei tee tiukkaa. Seuraava ja sitten oikeelle. Oi, ei pidä kyllä kaasusta päästää irti, että kunhan isolla vauhilla mennä eteenpäin, niin silloin tää liikkuu tää vehe. Noin. Tästä vasemmalle. Toisaalta onneksi tarvitsee itse vaihella niinku kunnolla vaihteita, välikaasut ja kaikki. Mutta tässähän pitää kuitenkin ottaa huomioon noin auton kuluminen ja polttoaineet ja muut, että ei tää nyt ihan pelkkää leikkiä ole. Hei, mitäs me nyt ollaan kyllä jossain ihan muualla. Hei, nyt se jäi toi hiiri to. Noniin, nyt se ei jäänyt. Ahaa. Hei, mitä me löydettiin? Minne me nyt tultiin? Otas nyt, hei, hetkinen. Ahaa, me ajettiin ohi sitä risteyksestä. No ilman kos. Mikä me löydettiin? Me löydettiin joku tosta ympäriltä. Otettais hiirillä. Tuossa. Ei me noita tarvita, antta se olla siinä. Vai onko tuo se just, joka me tarvitaan? Mä en nyt sano vielä, mutta tähän me tarvitaan tästä kuitenkin. Näin. Tänne. Noniin, cargo management. Mitäs tää toi? Noin, jarru. Laitetaan käsijarru päälle kanssa ja cargo management. Oho, se tulee suoraan siihen. Apollo place to load selected cargo. Automatic loading provides simple and fast way of loading without the use of crane. No eipä meillä ookaan mitään. Pinssiä tässä. Autoload. Varmaan parempi ottaa vaan autoloadi tässä vaiheessa. Noin, sinne se meni. Oo, onneksi on hyvin sidottukin vielä. Not enough space. Montako näitä meidän pitää viiä? Close. Käsijarru on päällä. Ja sitten. Onneksi on automaatti vaihe. Ei tarvitse niistä niin huolehtia. Hei, mitäs siinä oli vielä tossa? Loadissa, eipä mitään sen enemmän. Hei. No, ennen kuin lähdetään mihinkään, niin otetaan kartasta. Ei, nyt, käsijarru päälle. Yes. Kartasta katsotaan, että minne meidän pitää mennä. Ei tarve kuin yksi metalli. Hyvä. Elikäs, tosta laitan piste heti ekana tohon. Tonnekin voidaan laittaa. Hyvä, annetaan laitella. Itse. Tuo varmaan pitää mennä. Mä käyn tuossa tankkaamassa, mutta... Mennään mieluummin tätä kautta. Tää vois olla semmonen parempi kautta. Päästäis me kyllä menemään tuolta muualtakin. Tuo on varmaan aika jees. Tohon noin ja sitten tonne. Se on siinä. Kävän tankkaamassa tuossa välissä, mutta... Ei me varmaan ekaalla heti tarvita... Ai, käsijarru pois. Ekaalla tarvita heti tankata sinne. Mihin suuntaan? Vasemmalle. Taittu. Hyvin taittu. Tässä pääs muuten jotenkin tohon... Huolta päässä. Oi jumala. No niin.
Oi itto, viis damakea otetti. Eiku. Mihin sä oot... Hetkinen, mennäs kahtamaan mihin me otetti sitä damaa. Onko? Niin sä oot tohon... Oi. Vittu paloposti. Paloposti osuu pikkusen tohon... Bensatankki. Ajattin menettää pikkusen polttoainetta. Okei, ja tuolla vasemmassa alakulmassa näkyykin, että tulla otettu osuma. Tästä oikeelle. Näinhän se meni. No, saatikohan tähän jostain sen minimapiin. Se voisi olla ihan niinku jees. No, mennään näillä nyt ainakin tämä ensimmäinen tehtävä. Pääsee vähän tutustumatta millainen tää peli on. Helppo. Tästä piti mennä tuonne oikealle. Joo. Mennään tänne. Otetaan vähän pienempi vaihe päälle. Kytkintä ja pienempi vaihe. Oi voi. Olikohan tää sittenkin virre. Älä autolla. Tää on tämmönen enemmän. Viimme täällä tietysti päästä. Ei mitään hättää. Painopiste on vähän korkeammalla, niin mennään kohta kaatua tää koko auto. Hitaasti, mutta varmasti. Tässä oli pienempi tää puro, niin sen takia me valihin tämän reitin. Okei, pikku puro. Katsotaan tuo, miten iso puro tulis tuolla alle. Nyt tostahan me reitti ajaa aikaisemmin. Että olisi kyllä tää auto mennyt siitä helposti. Helposti ei just tarvinnut täältä välttämättä mennä. Helposti. Jep. Noin. Hei, nyt ollaan kohta taas pikitiellä. Nice. Älä jää jumiin siihen. Älä missään nimessä jää jumiin. Oikeelle. 55 kilsaa tunnissa on nopeusrajoitus. Eikö siis mailia? Mailimittari. Missä me ollaan, kun tällä kertaa? Ai niin, nyt tietysti Amerikassa. Niin, tietysti. Eli joku merkki. Noin. Tämä eka lasti viedään, sitten me pitää se toinen lasti viedä kanssa. Kato, ai, pikkusen on kovaa vauhti tuohon. Älä nimittäin, on pikkusen tota painoa kyydissä, niin piti ihan hirveän kovasti mennä. Noin, ja siihen. Käsijarru päälle. Money. Unload cargo. When unloaded the cargo, you may present with a different unload. Okay, eli sama juttu kuin tuossa lastaks. Meillä on erilaisia vaihtoehtoja. Okei. Eli nyt otetaan pois nämä meidän materiaalit. Oo. Cool. Hyvät pojat rakenteli sinne. Sitten pitää käydä hakemassa kaksi kappaletta tällaisia banereita, vaan mitähän ne on, että wooden plank. Kakkos nelosta vähän sinne. Okei, tää on ainut reitti. Check the map pinpoint location, no, the possible route. Joo, sehän meidän pitää tehdä. Close. Ja sitten... Onks meillä joku raiukku? Oh, hei, hetkinen, onko meillä joku raiukku kyydissä? Hei, no, otahan nyt se, eiku väärä. Tuosta me otetaan. No, hyvä. Joku raiukku. Eikö se oli vaan tuossa? Joo, ei se ollut meillä kyydissä. No, pitää katsoa, ettei tuu hirveesti damaakeja. Ja sitten kartasta. Missä? Lumbermill, se on tuolla oikealla. No mehän päästään sinne tätä reittiä pitkin tästä, mistä me mentiin sillä
toisella autolla. Itse asiassa tuosta me mentiin sillä toisella autolla, mutta tästä päästään. Riittääkö meillä polttoaine? Meillä oli 200 litraa. Kyllä se on pakko riittää. Tonne. Joo. Joo, ei tuolta. Tuolta ei pääse mihinkään. Tohon noin. Ja... Joo, mennään tätä reittiä pitkin. Hitaasti. Hitaasti, mutta varmasti. Laitetaan noita pisteitä ihan kunnolla tohon. Oi. Nyt on laitettu kaikki mahdolliset pisteet. Ei kun menoks. Oipa. Kellohan näkyy muuten tässä. Paljon se oli? 7. Meillähän alkaa päivä olla kohta ihan täynnä. Automaattivaihteet ja käsijärvo on pois päältä ja ei kun menoks. Sehän lähti liikkeelle. Toivottavasti tää oli hyvä reitti mennä. Toivottavasti tää oli hyvä reitti. Käännettäkö me tästä oikealle jo? Käännetään. Tästä käännetään oikealle. Mä 87 litraa tuolta. Kyllä me saa automaatilla. Toivottavasti jaksaa vetää. Joo. Täysillä. Tuostakin vaan täysillä tuosta vesistä ylitys. Ei oo ihan pikii tietä, mutta oi, siinä otti pikkusen damaakia. Otti vähän maahan kiinni. Tuohon vaan ei noin pensotankin ottais kiinni, niin se on hyvä. Mikäs täällä oikealla? Pitääkö meidän ottaa se? Time to get it done. Selvä. Selvä. Täällä on joku... Ai täällä on joku perävaunu. Majakka ja perävaunu. Onko se valmiiksi laitettu siihen? Ei me sitä tarvita vielä. Me saadaan tähänkin kyllä ihan hyvin mahtumaan. Tässä taas kaksi paikkaa olleen. Ne varmaan yhden paikan teipi noin. Puukossa. Käsijärru päällä. Katsotaan. Wooden plank, auto load. Okei, joo, kyllä. Yksi paikka, eli kahdella paikalla me päästään. Kyllä. Ai niin, me unohdettiin, mitä katsoa noin statsit tästä autosta, niinku me luvattiin. No, tosta vasemmassa yläkulmassa ne nyt näkyy. Power to weight, A. Durability A, miinus. Wall consumption B. No, ei oo paha. Ei kulutakaan ihan niin paljon, mitä vois kuluttaa. Pidä aina mielessä, että kaikessa näissä lasteissa eri kokoja. Joo, sitä me tossa just mietittiinkin. Hyvä, kiitos. Auto load. Kyllä. Not enough space, ei myös enempää tarvita. Sitten katsotaan tossa kartasta, että mihinkä me mennään. Siellä oli noin reitit, vähän eri reitti, mitä me mentiin, mutta... Sama reitti. Tietysti ehkä... Olisiko varmempi mennä tuota kautta, niin sais tota pikitietä. Tää on tietysti paljon nopeampi, niin... Eikö tästä vaan sama reitti? Ja sehän oli hyvä tie. Ei ollu ees huono. Noin. Tonne pikitielle ja... No. Tähän nyt se... No. Tuota reittiä me mennään. Edelleen käsijarru päällä. Ootkaa pikkusen myöhä olemaan, että ylityötunti kyllä kuskee päällä. Vasen. Hetkinen. No niin, hyvä. Vähän tuo. Jotakin tapahtuu. Ei anneta se häiritä. Siitä mennään jonkun talon ohi. Muistuttaa vilkuttaa sinne. Jos siellä joku on kotona, niin vilkutetaan sinne. Ja... Vähän puskuttaa eteenpäin. Kun meillä pikkusen lastia onkin, niin
Kyllä tää silti hyvin kulkee. Vähän varmaan enemmän kuluttaa, niin kuin normaalistikin kuluttais tämmönen pitkä enemmän. Tuostakin vaan... Oo, automaatti. Itos vaihtela. Helpot. Helpot. Reitit. Jeps. Tosta otetaan sitten vasemmalla. Jampasen. No. Tässä pitää himpailla siihen, että ei jätä. Aika tehokkaat jarrut. Ei jätä liian kovasti. Tehokkaat on kyllä jarrut tässäkin pelissä. Onhan ne. Pitäähän ne olla isossa autossa tehokkaat jarrut. Siin. Noin. Cargo management. Unload. Tuosta. No, ei meille tullut joku promotioni. Joku ylennys. Ooo, ja sieltä eka tehtävä. Driver rank unload. Saapi expaa, niin saapi uusia rankkeja. Jokainen rankki antaa uusia vaihtoehtoja. Siellä tulee lisää ostettavaa tavaraa näihin. Siellä tulee lisää ostettavia lisäosia eri autoihin. Okei, joo. Ja sitten tietyt tehtävät vaatii tietyn tason, että niihin pääsee. Alapuolelle. Oh, hupsista. Meillä meni tämmönen vinssi päälle. Kolmiosta. Okei. Kolmiosta menee tämmönen vinssi päälle. On hyvä tietää. Tuota varmasti tullaan tarviimaan. Oi, siinä se on se vanha silta. Vanha silta, no uusi se kyllä nyt on, mutta miksi se on niinku Old Bridge, vaikka uusi se kyllä on. Ja tosta. Hyväksytään. Tähän rahaa, experience pointteja. Jokainen vahtitorni, mikä löydetään, niin se antaa expoa. Kyllä. Painetaan alaspäin, niin katsotaan vielä, että mitkä meidän levelit ja muut on. Oo, mahtavaa työtä. Kyllä oli aivan mahtavaa työtä. Kiitos. Ok. Ja tässä meidän leveli tällä hetkellä. Level 2. 1000 expaa vaatii, että saapi aina uutta leveliä. Tossa näyttää näkyvän 8 tonnia rahaa. 2 ajoneuvoa löydetty. 26. On muuten aika iso kartta, kun 26 noita vahtitorneja. Upgradeja ei ole vielä yhtään. Tehtäviä tehty 3/82. 3 ajoneuvoa. 3 tonnia satu rahaa. 4 kilometriä menty. Multiplayerissa ei ole tehty yhtään mitään. Tää on Michiganin mappi 5%. Mitä? Montas mappia tässä nyt on? 3 mappia. Okei, tossa näyttää, että me ollaan nyt tuolla. Selvä. Yes. Hei, nyt ollaan saatu eka tehtävä tässä tehtyä ja... Ei kun... Kiitoksia kun katsoit. Meillä tulee tästä lisää myös videoita ja tehtäviä tähän sitä mukaan, mitä niitä tulee auki. Kiitos katsomisesta ja tervetuloa uudelleen.